Sammalen poistoon katolta on saatavissa paljon kaupallisia aineita. Kaikki ne on tullut kokeiltua ja tämä on todettu parhaaksi. Ruokasooda. Ympäristöystävällinen ja tehokas ratkaisu sammalen poistoon niin huopakatolta kuin betonitiilikatolta. Käsittelypäiväksi kannattaa valita tämmöinen kosteahko keli, että toi katonpinta on hieman kostea, mutta ei kuitenkaan vesisade, että se sooda ei valu sieltä liian nopeasti pois. Ja levitys on hyvin yksinkertaista, eli ravistetaan vaan purkista niin soodaa sammalen päälle. Vuoden päästä tässä ei ole enää sammaleita. Tällä ei tarvitse tehdä mitään erityistä tämän toimenpiteen jälkeen, vaan painovoima hoitaa loput. Samalla poistuu katolta itsestään. Helppoa levittää.